Joo, tässä ollaan nyt tässä Radisson-hotellin lähellä olevalla katedraalipuistossa, missä on myös näitä neuvostoajan monumentteja. Ja tästä meidän pitäisi mennä Leninski Avenueta, niin päästään tuonne vanhaan kaupunkiin, historialliseen kaupunkiin. Ja siellä on tämä kaksi saarta, missä aikoinaan oli tämä kuuluisa Seitsemän sillan probleema. I think we are here. Так, вот, подождите, это получается туда. Туда. А. Это, наверное, вообще в другое, да, в сторону. Это, наверное. Tää oli mukava tyttö. Mä en tiedä, se ei tiennyt kyllä nyt tuota paikkaa, mutta tuota... Ja edelleenkin pyöritään tässä aukiolla. No meidän kartturit on tässä sen verran hukassa, että nyt ei saada näköjään oikeita suuntaa, että missä päin tämä meidän seuraava nähtävyys, eli nämä seitsemän siltaa oikein sijaitsevat. Minun veikkaukseni on se, että vaikka en ole karttaakaan katsonut, että meidän pitäisi jatkaa matkaamme tuontien suuntaisesti, mutta kartturimme ovat sitä mieltä, että sehän on jossain tuolla päin. Joo, siinä on, tuossa on nyt töyty ohjeet, niin tonne päin 1800 metriä, niin siellä on katedraali, joka on sen Seitsemän sillan saaren keskellä. No, näin se käy, kun pitkästä aikaa tässä matkustelee, niin olihan mulla täällä kyllä navigaattorikin. No nythän tuli sitten hieno rakennus vastaan, eli en osaa sanoa, että mikä tuo rakennus on, mutta se on niinku selvästikin tyhjillään. Ja se on aika tommonen monumentaalinen, varmaan tämmönen Neuvostoliiton aikainen joku pahojen KGB-äijien päämaja tai jotakin. No niin, ja olemme saapuneet sitten Immanuelle Kantin haudalle. Todellisuudessa en kyllä tiedä, että kuka tämä Immanuel Kant oli, mutta nimi on tuttu. Ja selvästikin hän oli joku tämmöinen kuuluisa naishenkilö. Mutta takaraivossani on semmoinen pieni muistokuva, että olisikohan Immanuel Kant ollut jotenkin tämmöinen naisten tasa-arvoon liittyvä merkki henkilö aikoinaan. Pitääpä tarkistaa tämä sitten koti Suomessa sieltä internetin maailmasta, vai onkohan jollakin jotain parempaa tietoa, että kuka tämä Immanuel oikein oli? No, Immanuel Kanthan oli antiikin sanoista poiketen mies, eli oli kuuluisa filosofi 1700-luvun lopuun 1800-luvun alussa, kirjoitti paljon teoksia. Olisi ollut innokas matkamies, luki valtavasti matkailuseikkailusarjoja, mutta ei koskaan poistunut tätä Königsbergin kaupungista. Olemme nyt vanhassa Itä-Preussissa, Königsbergin kaupungissa, joka nykyään on siis Kaliningrad ja kuuluu Venäjään. Tässä Immanuel Kantin aikakaudella 1700-luvulla viisaat miehet tällä alueella kiertelivät tässä ja miettivät seitsemän sillan probleemaa. Eli miten nämä seitsemän siltaa voi kiertää siten, että palaa lähtöpisteeseen ja kiertää jokaisen sillan vain yhden kerran. Ja tästä kiinnostui myös sitten matemaatikko Saksasta Euler ja tuli tänne Immanuelin vieraaksi ja teki kaksi kuuluisaa graafiteoriaa tästä aiheesta, eli Eulerin polku ja Eulerin kehä.
ja todisti matemaattisesti, että näitä siltoja ei voi kävellä siten, että vain yhden kerran ja palaa alkupisteeseen. Tässä allamme on nytten yksi näistä seitsemästä sillasta. Näitä on kaksi jäljellä, eli tässä yksi ja tuolla joen toisella reunalla on toinen. Eli tuohon takana olevaan saareen tuli 4 siltaa, tuohon saareen 2 siltaa ja yksi oli tämä yhdistävä. Siinä nämä 7 siltaa. Todella mielenkiintoista historiaa. No niin, hymyilkääpä nyt pikkusen niiltä meistä. Selfie! No niin, hienoa. Nyt ollaan saavuttu tämmöiselle vanhalle Neuvostoliiton aikaiselle sukellusveneelle, mikä tönöttää pitäessä joen rannassa. Lähdetään kahtoo vähän sisältä noita paikkoja, että miltä se oikein näyttää sisältä päin tämä sukellusvene. Okei, okay. Eli tänne. Прямо налево по трапу и вниз. Сейчас. Ja me virkotellaan kättä tästä, kun mä tämän. Virkotellaan. Täällä ollaan. Terve. Hei hei maakravut, täällä ollaan. No niin, ja astellaanpa sitten tänne sukellusveneen kannelle. Katsotaan, että miltä se näyttää. Okei, tää on aika kapea loppujen lopuksi. Niin kuin varmaan ehkä pystytte sitä havainnoimaan, niin tämä ei ole varmaan mitään semmoisia suurimpia mahdollisia sukellusveneitä, mitä on rakennettu, koska mielestäni suurimmat sukellusveneet ovat tommoisen Tallinnan laivan kokoisia. Tää on varmaan joku vähän pienempiä, vanhempia. Minun arvaukseni on, että tämä on myöskin dieselkäyttöinen sukellusvene, eli tämä ei ole niitä uudempia ydinkäyttöisiä sukellusveneitä vielä. Onko kellään mitään tarkempia faktoja kertoa tähän sukellusveneen polttoaineeseen? No minä veikkaan, että tämä on ainakin dieselkäyttöinen. Niin, todennäköisesti, mutta kun täytyy sanoa, kun tuolla oli veneen kielellä tuo teksti, niin ei ymmärtänyt yhtään mitään. Että mä veikkaan, että tämä ei ole ydin, ne on isompia. Ne on isompia. Tää on pienempiä näitä, niitä täytyy olla näitä toisen maailmansodan jälkeisiä 50-60-luvuja. Nää on todennäköisesti klukkeesti ihan dieselillä, mutta ilman parempaa tietoa ja huonolla venäjän kielellä, niin ei saanut mitään selvää. No niin, eli tällä kertaa vaikuttaisi siltä, että jopa minulla on faktat yhtä hyvin kunnossa kuin tällä meidän oppaallamme. No niin, ja nyt ollaan täällä sukellusveneen ytimessä. Ja kyllähän täällä on aivan selkeä tommoinen dieselin katku, eli tää on dieselkäyttöinen sukellusvene. Ja tässä nyt voitte taustalla sitten nähdä näitä, nää on varmaan tämmöisiä ohjussiiloja, eli tänne niitä pommeja on sitten latailtu ja niitä on sitten ammuttu aina noihin muihin laivoihin ja muihin sukellusveneisiin ja mihin vain. Eli pommikammi, jossa olemme. Lähdetäänpä sitten vähän eteenpäin täällä sukellusveneessä. Tässä onkin tämmöinen vähän ahtaampi luukku. Katsotaanpas, miten ne sitä mahtuu oikein. Joo, ei kyllä sitä mahtuu.
Tämä on muuten ihan kiva paikka tämä sukellusvene, mutta tässä kuuluu koko ajan tuommoinen venäjänkielinen höpötys tässä taustalla, että aika alas näissä sukellusveneen käytävillä on liikkua. Tämä on varmaan sitten ollut semmoinen... Oh. Eli tämä on varmaan ollut jonkinlainen ruokailutila ja voidaan taas sitten vähän jatkaa eteenpäin. Пятый отсек ведет дверь. Четвертый кормовой аккумуляторный отсек. В нем расположены рубки радиста. Сисälle, ja... Секретная часть. Tämä on kyllä tosissaan nahas paikka ja täällä on myöskin ihan älyttömän kuuma tällä sukellusveneessä, että voi vaan ajatella, kun on aikoinaan tämmöiselläkin purkeilla ollut tuolla syvällä meressä ja sitten ainakin voisi tulla vähän semmoista ahtaan paikan kammoa ja tämä kuumuus vielä, niin ei kyllä kateeksi käy sitä porukkaa, joka sinne on joutunut. Talo tässä edustaa mielestäni semmoista oikein perinteistä Neuvostoliiton aikaista rakentamista. Ja täytyy kyllä sanoa, että minä olen aina ollut tämän neuvostorakentamisen suuri ystävä ja minulle kyllä löytyypi silmää tämmöiselle arkkitehtuurille todellakin paljon. Se on hienoa. Nyt tultiin syömään sitten tämmöiseen venäläiseen ravintolaan ja täytyy sanoa, että melkoinen on tuo lihamötikkä tuossa, mikä on tuossa lautasella. Mutta eipäs muuta kuin hyvää ruokahalua. Ottakaahan tekin vähän jotain evästä siellä kotikatsomoissanne. No niin, nyt olemme tulleet tänne hiekkadyynien huipulle. Elikkä tuosta, jos jatkaapi tuonne taaksepäin tarpomista, niin se on kymmenien kilometrien matka tämmöistä hiekkadyyniä. Tämä hiekkadyyni on myöskin Unescon maailmanperintökohde. Ja tämä sijaitsee tässä Liettuan ja Venäjän rajalla. Elikkä tämä hiekkadyyni tavallaan yhdistääpi Liettuan ja tuon Kaliningradin alueen. Tämänkertainen seikkailu oli sitten tässä. Muista tykätä videosta, keskustele, jaa videota ja laita kanava tilaukseen, mikäli et ole vielä tilannut tätä kanavaa. Se on nytten, moi moi!